lying here for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head, but it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead. I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. I've been staring at the ceiling, I've been staying up all night. Everything I ever worked for vanished in the blink of an eye. I've been asking every question, 'cause I haven't got a clue. Why's it gotta be me? What the hell am I supposed to do? I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. And I know there's so much more to this life, but it's hard to see it clearly. Yeah, I tried my best, but nothing turns out right. God, I need you now so dearly. 'Cause I've been running. Moi! Pitkästä aikaa. Kuvailut on vähän jäänyt. On ollut vähän kevätväsymystä ja kaikenlaista pientä puuhaa, ettei sitten oo vaan tullut kuvailtua. Mutta kevät on edennyt ihan superäkkiä nyt tässä, tai vauhdilla viime päivät. Niin ajattelin, että käydään kattoo, että miltä mansikkamaalla tällä hetkellä näyttää. Varmaan routa ainakin vähän jo sulanut, kun meinaa upota kenkä. Vielä viikko sitten tää oli tosi kova ja kantava. Siellä Salo ja hiekka ja maa odottaa levittäjäänsä. Saa nähdä, että päästäänkö kohta jo Salo ojittamaan tuon maan. Nuo maakasat on tullut siitä, kun tehtiin parkkipaikka, niin siitä kaivettiin sitä pintamaata pois. Niin olisi tarkoitus levittää ne ihan tuohon tähän pellolle. Lunta täällä ei ainakaan ollenkaan enää. Hanit on siellä harsan alla. Toivottavasti tästä kuuluu, kun täällä on aikamoinen tuuli. On uutta lehteä, uutta kasvua jo. Täällä myös. Aatella huhtikuun 4. päivä ja täällä näyttää jo tältä. Tästä mun olisi tarkoitus poistaa nämä muovit ja laittaa siihen sitten heti peruna ja herne.
aika keväiseltähän tuolla mansikkamaalla siis näytti. Vois luulla, että on jo huhtikuun loppu. Mutta ei, on vasta alku. Mietin että milloinhan sinne pääsee poistamaan muoveja. Se oli selvästi jo viikon aikana sulanut. Siinä oli, mä kokeilin siellä viikko sitten poistaa muoveja ihan mielenkiinnosta, että onnistuuko se jo niin kuin jäiseen maahan, mutta eihän se nyt tietenkään onnistunut, kun se kone vaan repi sen muovin siitä pinnalta irti, mutta se ei päässyt sinne penkin alle se kone, niin se ei poistanut sitä muovia. Niin. Silloin se oli aivan roudassa. Vielä jäinen ne mansikkapenkit ja nyt se on jo aivan sulaa, että viikossa on kyllä tapahtunut ihmeitä. Vähän siellä on vaan märkää, että en viittis mennä vielä koneella sinne. Joten se saa vielä odottaa. Ja herneen siemenetkin on vielä kaupassa. Olikohan se, että 2 viikon päästä ne vasta tulee, että menee vähän. No ei sitä tiedä, minkälaiset kellit tässä vielä tulee, tuleeko lunta sun muuta. Että tässä sen puoleen on kiire, mutta huomaa, että meinaa vähän hätäinen Veera olla ja sillai täpinöissä, että tässä pitäisi jo päästä jotain tekemään. On ollut niin keväiset säät, että jotenkin on ollut sellainen olo, että tässä pitäisi kohta jo tehdä jotain. Joo. Tulin jo sisälle. Ajattelin, että voisin näyttää, että miltä tuolla portaikossa näyttää, koska mä oon aloittanut sen rempan jollain mun videolla, niin en oo sitten näyttänyt lopputulosta. Niin nyt voisin näyttää. Eli ovi avautuu, niin näkymä on tämmönen pupujen heinäpussi siinä. Maalipinta on uusi tässä portaikossa. Tuossa on ollut ennen ikkuna. Ja tuossa on joku siihen liittyvä puu. Olisi pitänyt maalata se loppuun asti sinisellä. En tiedä mikä aivopierro mulle tuli siinä. Mut joo, siinä on uusi patteri. Valitsin tällaisen tapetin lopulta. Haaveilin lintu- tai kukkatapetista, mutta tää oli niin haastava tapetoitava, koska portaikko. Niin ajattelin, että parempi ottaa tämmönen helppo tapetti. Ja tuon tyyppinen mulla on tuolla tuvassa. Niin tää sopii mun mielestä tänne. Niin kuin näkyy, niin pohja on vähän epätasainen. Olisi pitänyt laittaa kokonaan uudet levyt, jos olisi halunnut priimaa jälkeä. Mutta se on nyt tuommoinen, koska halusin tämän vaan nyt jotenkin saada valmiiksi äkkiä. Mä en ottanut listoja tässä ollenkaan pois, että se toi vähän haastetta tuossa tapetoinnissa. Helpompi olisi, jos listat olisi pois ja sitten laittaisi tapetin. Tämä kohta oli hiukan haastava tapetoida, koska tuolia ei saanut tuohon, että yksi jalka oli aina ilmassa, niin tässä piti olla aina joku pitämässä siitä tuolista kiinni, että mä sain seistyä siinä tuolilla ja mä en ylettynyt tuonne ihan ylös. Niin tuolla onkin listan päällä vielä, tuolla oikeassa reunassa, niin vielä tapettia, että mä en tiedä miten mä sen aion taiteella sieltä irti tuosta listan päältä, koska pituus ei riitä. Ja tässä on minun kulmalistat, mitkä on vielä laittamatta tähän. Oli hiukan viimeistä tapetoida tämä. Että se on ihan yksi syy, miksi en kuvannut. Voin sanoa, että ärräpäät vähän lenteli. Siihen tuli uusi lamppu. Ovet jäi vihreäksi, niin kuin oli ennen. Ja sinne tuli uusi lamppu. Ja onkohan mä tämän kuvannut jo?
täällä on mun vierashuone kautta työhuone. Minulla ei ole työpöytää, niin täältä löytyi tuommoinen joku vanha työtaso. Niin se on nyt minun tietokonepöytänä ja tämmöinen vanha tuoli löytyi. Ja takassakin on ollut jo kerran valkea. Vatupassi on siellä, koska sitä tarvitsee, kun mä laitan ikkunaan vielä verhotangon. En laita tuonne ylös, vaan laitan tuohon puoleen väliin. Se on semmoisen alakappaveron. Mut joo, tämmönen tästä nyt tuli. Ihanaa, että tää on nyt vihdoin valmis. Ja oon ihan tyytyväinen nyt tähän lattian väriin, mikä oli aluksi ihan järkytys itselle, mutta nyt on ihan tyytyväinen. Eli semmoista kuuluu tänne. Remontti on edennyt valmiiksi ja lähestulkoon listoja lukuun ottamatta. Ja kohta alkaa kevättyötä. Niin joo, mulla oli ne SM-soudut, mistä tai niinku MM-souduista, sisäsoudun kisoista mä tein niitä videoita. Niin ne meni ihan hyvin. Olin 21. ja olinko mä 69. kaikista naisista. Ja sain ihan hyvän ajan. Itselleni olen siis ihan tyytyväinen itse siihen. Saavutin sen, mitä tavoittelin. Ja nyt tässä pari viikkoa sitten oli ne sisäsoudun SM-kisat, niin ne meni kyllä kans ihan hyvin, että sain sen ajan, mitä halusin, ja itse asiassa aika paljon paremman, että sainkohan mä 27 sekuntia paremman ajan, mitä 2 vuotta sitten, että se oli kyllä yllätys. Ja olin 4. Ihan tyytyväinen. Että nyt saa unohtaa soutelut hetkeksi ja saa taas keskittyä juoksemiseen. Onkin nyt jo kerran käynyt. Saa nähdä, voisi varmaan tässä lähiaikoina käydä sitten taas uudestaan juoksemassa. Se on sitten aina semmoinen kesän juttu. Mutta ihan ok fiiliksillä kevääseen. Vähän ehkä jännittää se, että miten selviää kaikesta töistä. Tai oikeastaan mä pelkään sitä väsymyksen tunnetta, mikä siitä tulee, ja sitä uupumista. Mutta toivotaan, että kaikki menee hyvin ja en uuvu niin paljon. Ja ettei seuraava syksy ole niin väsyttävää, mitä se yleensä on. Jees. Mutta tässä oli tämmönen lyhyt katsaus, mitä mulle kuuluu ja miltä täällä näyttää. Katsotaan ensi videolla taas. Moikka!